Me ollaan suomalaisen Joe Bidenin koti, eli FCF Wrestling! Mä oon puolen somen painija Ioni ja tuun olemaan teidän kehäkuuluttaja tämän päivään. Ihan alku, jos täällä on ensimmäisiä kertalaisia katsomassa Joe Bidenia, niin pari juttua. Täällä on aika vauhdikas meno välillä täällä kehässä. Kannattaa pitää pää ylhäällä, täältä saattaa nimittäin lennellä ulos painijoita ja tulla nopeasti sisään ja tapahtuu kaiken näköistä. Mutta tää näyttää siltä, että vähän on jengi ehkä hajottautunut tuonne penkeille ja muuten. Siellä on ihan hyvät näkymät sieltä varmasti, mutta mä sanoisin, että tätä ringsidelta on paljon parempi meininki. Kaikki voisi ihan rohkeasti ottaa muutama askeleen eteenpäin, saadaan tiivistettyä tunnelmaa. Kaikki tulee nauttimaan. Kaikki pitää ääntä. Hurratkaa, jos tekee mieli. Huuatkaa, jos tulee jotain ilkeitä ihmisiä tuolta verhon takaa. Mutta kaikista tärkeintä, nauttikaa showsta! Pitemmittä puhetta mennään illan ensimmäiseen otteluun. Ja tämä ottelu on joukkueottelu. Ensimmäisenä kehän astelee yhteispainoltaan 160 kiloa. Suomen lahjakkain, atleettisin ja työtelijäin painija Tammisen Toni sekä äiti, joka ei leivo teidän ruokianne, Mutsi! What you gonna do when they come for you? Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? When you were eight and you had that dream, you thought to school and found the golden rule. So why are you acting like a bloody fool? Tammisen Tonia ja Mutsia vastaan yhteispainolta 151 kiloa. Karjalan aave, Jamaica sekä Japanin lahja suomalaiselle showbainille Reimi! Takaisin Poriin!